Turun Palloseuraa voi jo tässä vaiheessa onnitella yhdestä SM-liigakauden parhaasta ulkomaalaishankinnasta. Seura odotti saavansa 23-vuotiaasta Michal Birneristä puolustavassa roolissa parhaimmillaan olevan kahden suunnan hyökkääjän, mutta se sai vielä enemmän. Turkuun saapui syksyllä erinomaisella asenteella varustettu tehokas ykkösketjun laituri. I think my strength is pretty good skating and pretty good shot. And my weakness, sometimes I just think so much outside of game and I don't really concentrate on hockey. So in some of the games I don't really show up, and it's the one thing I have to work on. I have to show up every single night. Jos hän alkaa olla ongelma hänen mielestään, että on asenne huono ja meillä muiden mielestä se on meidän joukkueen paras, niin sitten pitää alkaa kyllä miettimään enemmän näitä muiden asenteita kuin hänen asennetta. Hyvällä asenteella kaveri tekee kyllä kaikki hommansa ja tekee vielä yksin tuolla joukkueen ulkopuolella niin asioita paljon. Että kyllä se on, että tänne kun itse sunnuntaina töihin tulee, niin kyllä tällainen Birnerin löytää, jos ei muita ole paikalla. Kyseessä ei siis ole aivan perinteinen tsekkipelaajan prototyyppi. Harjoitteluasenne on peräisin Pohjois-Amerikasta, mihin Birner suuntasi 18-vuotiaana. How you said, I was a young guy. I wouldn't get as much ice time I would like to in the extra league. And that year I got drafted by St. Louis, so I decided to go to the junior league in Canada. Oh, definitely best thing I learned was the work ethic. When I went there, I wasn't a really hard-working guy, and it was the first thing I had to learn. Work hard every day and trying to get better every day. Hyvän pallosilmän taustalta puolestaan löytyy monipuolinen harjoittelu. I can summarize, I play tennis a lot, and I actually play our national sport floorball too. So that's the two sports I really enjoy. Birner saapui SM-liigaan jo viime kaudella, mutta tilastoihin tuli Lahden Pelicansissa loukkaantumisen takia vain 6 ottelua. TPS:n pelaajakoordinaattori Ari Vuori houkutteli Birnerin täksi kaudeksi Turkuun ja sitä ei ole tarvinnut kenenkään katua. One more year in TPS would be great for me. So we will see, but you never know how the season is gonna end up. And obviously, if I would get some good offer from there, I would probably go because it's my dream to play in NHL.